No niin, tervetuloa Outlastin pariin. Mä oon nyt tätä kokeillut, miten nämä kontrollit ja nämä kaikki menee. Eiköhän mä nyt aloita uudestaan tää. Ota ihan normaalilla vaan. Okay, Outlast contains the intentional violence, gore graphics, sexual context, sexual and strong language. Please enjoy. You are the Miles Upshur and navigation reporter who's able to earn him intimate tour hell of the earth, always willing risk digging in the stories no other journalist would dare investigate. You will seek dark secret at the moon massive asylum, stay alive as long as you can, record everything. You are not frightened, navigate horrors of made massive and expose the truth, only choice and run, hide or die. Harvinainen selvä homma. Kuului auton ääni. Jaa. Miksi sä ajat tänne? Juu. Pystyykö tän ohittaa? Mä nyt tän niinku pelisarjan näitä en oo kattonut näitä Outlast hommeleita, joten pelästyn erittäin helposti ja yöunet saattaa mennä. Mä en ehkä voi sille minkään, mutta jas, pysäytti. Siihen asti on pelannut, että nämä kontrollit kokeili. Ja, mikäs tää? September 17, 2013. Mutemail.com. Jaha, semmonen journali, pattereita ja kamera. Avaapasi. Täällä näinikö. Zoomi. Ja Night Vision. Avaapasi se ovi, niin pääsen pois sieltä. Elikkä jos nyt oikein muistan, niin mikä N? Mutta ei mitään. N. J. The Whistleblower. Jaha, okei. Juu, ja sitten oli tab. Missä on nää notes dokumentit. Eli muistaakseni tästä tää ei tehnyt mitään. Tästä meni kyykky. Jaha. Mikä apina tää. Tästä otti kameran ja tästä Night Vision. Juu, selvä homma. Onko täällä mitään? Jättää niin ärsyttävät, että tää kävelee. Hyi susi, hiljaa. Okei. Tästä. Pääseköön täältä sisään? Tää käy aikana täältä etuovesta. Kyllä mä täältä pääsen. Nautti. Ai jaha. Mä en sit lue tätä ääneen, koska mitä tapahtuu? Juu, että sille. Käydäs kokeillaan, älä zooma. Joo, tässä mä en tiedä, että tästä juosta. Lokossa. Toinen. Se ilmassa. Mites täältä? Löytyykö täältä mitään? Pääsenkö tästä sisään? Toivottavasti pääsen. Siellä on lukko. Vähän bunnyhoppia. Ei, mennään toiselle puolelle.
Siellä ei ainakaan näe mitään muuta kuin autoja. Tässähän on sopivasti tämmönen kolo. Pitääkö tosta mennä noita pitkin vai pääseekö tästä? Okei, elikkä niitä pitkin. Hilevä homma. Zoom. Minne päin? Hihi. Mitä? Uimaan. Kiipeä. Hyi, äänet hiljaa. Pakko pistää ääniä hiljemmalle. Mä kuolen. Missä? Ei sensitivity. No missä helvetissä? Eikö täällä ole missään ääntä? Volume. Appli. Hyi, tää on vieläkin kovalla. No ihan sama. Aha. Pitää varmasti mennä, ettei tiputa. Ja tästä ylös. Ei näin. Hyvin tää ääni. No niin, kirtistääkö siitä joku? Menen tänne takaa piiloon. Ui saakti. Ui. Joo. Ui. Ja. Ei kun, onko täällä pattereita? Patteri, kiitos. Juu, ei, mikä tuo on? En mä ehkä halua mennä tonne. Kuuluu ääniä. Ehkä mä menen tänne. Lukossa. Ja. Auki. Lukossa. No, pakkohan sitten mennä. Jaha. Mitä sulla tapahtuu vessassa? No mä oon enää tarvitse kameraa varmaan. Paitsi jos sä ajat uudestaan ulos. Kuka kävelee? Askeleet kuuluu. Saaketti. You motherfucker. Sulle ei oo päätä. Juu, musiikki rauhoit ovi kiinni. Toinen. Onko sullakaan päätä? Sullakaan ei päätä. Juu, rauhoitu nyt musiikki. Tätä tulee kuitenkin. Juu. Ui saaketti, se on toinen. Mitä näillä on tapahtunut, kun nää täällä roikustelee? Jaa, siellä elät. Älä yritä, sua sattuu vielä. Mikä? Mörkö? Tuu tänne. Tule tänne. Päästä mutki. Yeah, party started. Ja sitten. Mennäs tänne. Juu! En mä mikään sikaa. Moro! Moi moi! Ja. No eiköhän mä lopeta ekan jakson tähän. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa tykätä ja tilata. Se olisi mun puolesta. Ja moi moi!